Hyvää iltapäivää. Antero Hynynen, Suomen kokeneen thai-nyrkkeilijä ja Muay Thai kysyjä vastaavasta. Olin tuossa viime viikolla King of the Ring -salilla vetämässä treenejä ja treenien jälkeen nuori kaveri tuli esittämään mulle ravintoon liittyvän kysymyksen. Kaverin kysymys meni tälleen näin, että miten hänen kannattaisi syödä tai miten hän pitäisi muuttaa omaa ruokailutottumuksiaan, että sitten olisi enemmän treenaamiseen hyötyä. Tai että miten hän voisi saada enemmän irti treenistä. Ja tosiaan tämä kaveri, ketä mulle tuli jutteleen, oli ihan terveen oloinen, hyvässä kunnossa oleva ja hoikka nuori mies. No mä sitten kysyin häneltä, että minkä takia hän yleensä miettii tämmöistä näin, että onko hänellä jotain ongelmia, että eikö energiat riitä vai minkä takia pitäisi sitä ruokavalioa muuttaa. Ja siihen hän totesi, että ei hänellä oikeastaan ole, mutta että hän vaan miettii, että, niin kuin, että jos olisi jotain, mitä voisi tehdä paremmin. Ja tähän niin kuin aiheeseen liittyen, niin ekanakin yksi asia, mä en ole mikään ravitsemusasiantuntija. Mä olen käynyt monenlaisia erilaisia diettejä ja mulla on henkilökohtaista kokemusta aiheesta paljon, mutta en todellakaan ole asiantuntija. Mä suosittelen ravinnon suhteen olemaan hyvin maltillinen. Jos lähdetään tekemään muutoksia ravintoruokailutottumuksiin, niin ne kannattaa tehdä pitkällä aikavälillä ja pienissä askelissa. Ja sitten on oltava joku hyvä syy tehdä, niin jos sulla homma jo toimii, sulla riittää energia ja paino ei ole mahdottoman korkealla ja niin poispäin, niin minkä takia sun pitäisi muuttaa sun ruokavalio? Yleensäkin thai-nyrkkeilyssä enemmän ongelmana, kun ruvetaan treenaa paljon, on se, että me ei saada tarpeeksi sitä energiaa. Meidän pitää syödä enemmän ja enemmän. Ruvetaan syömään kuin hevonen ja sitten sekään ei vielä riitä. Jos treenaat 2 kertaa päivässä 6 päivänä viikossa, niin sä saat syödä aika paljon, että energia vastaa kulutusta. Totta kai sit kun ollaan pudottamassa painoa ottelua varten, niin silloin voi olla aiheellista tehdä jotain siihen ruokavalioon. Mutta näin yleisellä tasolla mun ohje kaikille on se, että mitä ikinä sä tällä hetkellä syöt, niin vähennät vaan annoskokoa. Pidä se ruokavalio samanlaisena, syöt vaan vähemmän. Se yleensä riittää kyllä saamaan sitä painopudotusta alaspäin, jos kulutus pysyy samana, mutta annoskoot pienenee. Ja tämä asiat yksinkertaisina. Yleensä ottaen, mitä ravitsemukseen liittyen tulee, niin joo, on kaikenlaisia erilaisia diettejä ja sitä ja tätä ja ketoosit ja vähän hiilihydraattiset ja ei rasvaa ja sitä. Turha vaivata ja stressata moisilla asioilla. Joo, jossain vaiheessa voi olla hyvä oppi laskea kaloreita, jos oikeasti on ongelmia, että saada pidettyä painokurissa. Mutta niitä ei todellakaan pitäisi koko ajan olla miettimässä eikä laskemassa. Ruokailu pitäisi olla ihan stressitön tapahtuma. Ravitsemuksessa mun suositus on mahdollisimman vähän käsitelty ja hyvää laadukasta ravintoa monipuolisesti. Lihat mieluummin lihatiskiltä kuin pakastehyllystä ja jos mahdollista, niin suoraan teurastomalta. Vihannekset, hedelmät, niin läheltä mieluummin kuin kaukaa. Mitä tuorempaa, sen parempi. Eli laatu edellä. Se on niin kuin, mitä ravinnossa kannattaa kiinnittää huomioon. Ja niin, siinäpä oikeastaan asia pähkinänkuoressa. Pidetään syöminen simppelinä, keskitytään muihin asioihin. Jos sulla homma jo toimii, niin miksi on tarvitse sitä muuttaa? Jos sulla pitää saada paino alas, niin syö vähemmän. Osta laadukkaita raaka-aineita, vähän käsiteltyjä
ruoka-aineita ja syö monipuolisesti. Yksi asia, mikä vielä voisi lisätä, on se, että jos sä huomaat, että sulla tulee ruokailun yhteydessä tai sen jälkeen paljon vaikka ilmavaivoja tai väsymystä tai jotain, että rupeaa tuntumaan jotenkin epänormaalilta, niin silloin voi olla, että siellä on jotain ruoka-aineksia, mitkä ei ole sun keholle ihan kaikkein sopivimpia. Ja jos sä huomaat, että tietyn ruokatyyppien kanssa tulee jotain tiettyjä oireita aina, niin sit voi olla syytä poistaa ruokavalioista se ruoka-aines. Mut yleisesti ottaen, niin terve ihminen kyllä pystyy syömään monipuolista ravintoa, ja mitä enemmän treenataan, niin silloin tarvii myös syödä paljon. Hyvä. Ei siinä sen kummempia tällä kertaa. Antero Hynynen, Muay Tribe.